Ainakin hyvä kommentti. Mä koitan lukea tää nyt nauramatta. Nyt tulee nimittäin ihan Odota, timanttista tavaraa. mä menen kanssa niinku... Mä syön tän makkaraa eikä muuta tukea nyt. Okei, nyt kuunnelkaa tarkkaan. Nyt sen kuin lumilinna siihen. Mä teen lumiukon. No joo, voidaan aloittaa. Päivää taas. Päivää. Ajateltiin lukea kommentteja, mitä on tullut videoihin. Joo, vastaillaan niihin ja on niihin kyllä vastattukin osaan, jos on ollut siis kysymys. Mutta ei ne ole vastattu, jos ei ole kysymys. Niin. Ja niitä nyt on siellä joitakin. Niin käydään tästä katselemaan, että mitä löytyy. Tai eka voitaisiin katsoa, että mitä videoita ylipäätänsä on katsottu. Niin arvaappa mikä on katsotuin video. No Suosituin sisältö. Mä veikkaan, että se on edelleen se on pitänyt kutinsa se liukulumikenkäilijä. Ei oo. Eikö? Liukulumikengillä ei tee mitään. Onks näin? Se on 15 000 näyttöä. Kyllä se näin on. Sitten toiseksi eniten on testissä OAC 160XC. Eikö? Ei ole noin. Oh. Eikö noin ole? Eiku on? Ei ole. Siis tarkoitus sinne BC? Ei kun XC on se. Se on nyt viimeiset 28 päivää. Mä voin tietysti katsoa tästä. Että. No joo, mutta kuitenkin sitten Rottefellan NN BC-siteiden asennusta on katsottu kolmanneksi eniten, tai siis suosituin video. Joo. Sitten on Havu Ahma testivideo. Sitten aika jännä tämmönen englanniksi tehty Introduction of Sliding Snowshoeing. Se on niinku viidenneksi eniten katsottu. Eikö se ollut Ei ole katsottu, mutta siis suosituin tähän mennessä. Sehän oli eka vetäsy AI:lla, eikö niin? Ei, no joo, ne on siis tavallaan se voiceoveri on tehty. Niin, joo, kyllä. Joo, näin on. Noniin, eli sitten katsotaan vuoden aikana vaikka. Kun meitähän ei näkynyt viime vuonna ollenkaan. No mistä johtuu? Niin, mistä johtuu? No, onko se, Kerropas tehdäänkö nyt, meistä sellainen kysymys? Joo, miksi ette olleet viime vuonna tekemässä videoita? No totta kai, mehän tehdään jotain muutakin kontsaa Niin, kuin puhutaan pelkästään. siitäkin vielä, että mitä me on tehty. Niin, mutta jos ajatellaan itse asiassa sähän olit perheen kanssa kyllä Niin, joka puolella. juu. Että on tässä silleen tehty kaikenlaista. Itsekin olen pyörinyt tuolla metsissä ja luistellut ja kaiken näköistä tehnyt. Mutta liukulumikenkäily on vaikea liukulumikenkäily, jos ei ole lunta. Joo, meillä oli, eikö se ollut niin, että etelässä oli... No tästä me on juteltu aikaisemmassa videossa. Joo, Etelä-Suomessa oli yksi sunnuntai Joo. lunta. Joo, se tuli tossa just julkaistua se video, missä tämä asia käytiin läpi. Joo. Mutta hei, mä voin pistää pienen klipin vaikka tosta Kaira Crossista. Oltiin melos silloin viime kesänä. Et se ainakin se kohta pistetään tähän, missä oli se jumalaton tuuli. Joo. Et siellä oli kyllä melkoinen meno. Oli. Se oli muuten joo, mehän ei... Se oli sinänsä semmoinen kisa, missä me ei niinku aidosti päästy, vaikka me oltiin oikeassa ryhmässä, niin me ei päästy niinku maaliin. Niin siis sovitusajassa. Tai siis päästiin Niin, tai me aikaan. jouttiin skippaamaan. Joo, ei kun hetkinen. Se oli tää, missä 36 tuntia oli aikaa mennä niin pitkälle kuin päästään. Kyllä. Ja me tuossa tosin nukuttiin aika kauan. me syötiin niin, hyvin ja, joo, niin. Joo. Et jos ette tiedä mikä on Kaira Crossi, niin se on siis tämmönen backrafteilla mentävä kisa. Ja nyt se oli Saimaalla. Ja joo. Siinä mennään rastilta rastille. Rasteja on niin paljon, että niitä kaikki ei kerkeä hakemaan. Tai no, jotkut ehkä kerkee, mutta... Niin. Ja ne, ketkä ei nuku. Niin sitten siellä toi tuuli yltyi niin kovaksi ja me oltiin sitten ainoat, joilla oli niinku yksiköt mukana. Eli ei ollut kaksikko backrafteja. Niin, näin oli. niin sitten mentiin sille retkeilyfiiliksellä. Kyllä, se oli meidän
goali alusta asti. Mutta hei, katsotaan vielä näitä videoita. Eli vuoden eniten katsottu video. Liukulumikengillä ei tee mitään. Käykää katsoa se, niin tulee vielä lisää näyttöä. Sitten toinen yllättävä video. Pari vertailu Lumonite vastaan vaeltaja, fikkari. Kyllä. Mä tein siitä videon silloin, tai fikkari, siis tämmönen lamppu. Et sitä ihmiset on kiinnostunut katsoa. Ja siis itse asiassa mulla on ne tossa mukanakin, mutta siis se on siis 30 Tokmanni valo. Joo. Ja sitten tämmönen Lumonite maksaa sen 130. Joo. Ja ne on yllättävän samanoloiset. Et siinä on ihan mielenkiintoinen pari vertailu. Sitten kolmanneksi eniten video on testissä just tää OAC 160 XCD. GD. Joo, CD, BC, UC. Oliko se muuten BC-suksi? Joo, tää on se XCD 160 BC. Niin, joo. Eli se backcountry-suksi, se jäykempi ja leveämpi. Niin, no se on ollut nyt jostain syystä viime vuoden. Niitä suksiahan mulla ei enää ole. Niin. Ne lähti kiertoon seuraavaan paikkaan. Ne meni itse asiassa semmoiselle yrittäjälle, joka vuokraa siis suksia. Ne meni aika halvalla loppujen lopuksi sitten. Päästiin ne käsistä, niin kuin en mitään itse niillä tehnyt. Ne oli liian jäykät mulle ja ne ei taipunut lumessa niin kuin mä olisin toivonut niiden taipuvan. Joo, no sekin asia on varmaan käyty jollain videolla. On. Mutta, ei se myynti. Mutta uusia katsojia, niin pitää sekin sanoa, että kun 90% on semmosia, ketkä ei aikaisemmin nähnyt näitä videoita, niin tervetuloa vaan Kyllä. jälleen mukaan, että kyllä. Siis suosittua kontsaa tehdään. On. Siis uusille katsojillehan tietysti semmoinen juttu, että tätähän, mehän tehdään tätä silloin kun me tehdään tää kausihan me kirjoitettiin tää käsikirjoitus. Joo. Ei ole seurattu pätkääkään sitä. Ei olekaan. Oli tavoite tehdä tämmönen 6 jaksoa. Siis voidaan siitäkin puhua, että Lofotellähän me ollaan menossa. Kyllä, edelleen. Meillä on goali. Se on varattu matkat ja kaikki ja sinne me mennään tuossa 1,5 kuukauden päästä. Joo. Huhtikuun puolessavälissä, että siellä se meidän finaali sitten on. Ja että nyt treenaillaan sitten täällä Espoon metsissä liukulumikengillä ja katsotaan mihin se riittää. Mut hei, katsotaan vielä suosittuja videoita, koska siis mehän on tehty muutakin kontsaa kuin pelkästään liukulumikenkäilyä. Tai yritetty ainakin tehdä. Pakkohan se on tehdä, kun täällä ja sitten tätä multisporttihommaa, mutta se multisporttihomma, sitä ei kukaan kato. Ei katokaan. Ei se kiinnosta toki ketään. Videotkin on tehty vähän silleen, että ei siinä oikein ole mitään katsottavaa. No ei olekaan. No mut kuitenkin, niin, että sitä kontsaa ei välttämättä tuu. Toki ei ole mitään kisojakaan tälle vuodelle vielä varattu. Ei ole. Voi olla, että ei varatakaan. No jotain pientä kevyyttä voi. Joo, katsotaan. Kun meillähän se menee aina ihan retkeilyksi. Niin menee. Et tavallaan ehkä menee silleen vähän hukkaan se ajatus, että me mennään niinku kisoihin. Niin. Ja me ei kisata ollenkaan. Niin kyllä. Täällä vähän urpoa hommaa. Joo, toki niissä on se mukava, että siellä on valmiiksi on kaikki järjestetty asiat ja saa tehdä erilaisia asioita. Joo. Sille ohjatusti, mutta niin tulee sitten sellainen päiväretki, että aivot narikkaa ja sitten vaan niinku lähtee. Kyllä. Ja välillä voi tietysti olla, että siellä on ihan hyvät maisematkin. Joo. No sit backraft-videoista, niin tämmönen video on ollut suosittu kuin halpa kajakki versus kallis backraft. Ja siinähän oli just tilanne, että semmonen 100 euron kumipatja, millä tää kaveri veti, niin no kannattaa katsoa, sehän levisi lopuksi, peni puhkia kaikkea. Niin sehän ei siis kyllä se pystyy melomaan sillä, mutta eikö se kaveri vajosi loppuun kohden silleen, että se oli sitten siellä melkein pohjassa. Mutta nyt hänelläkin on sitten jo ihan kunnon kajakki. Mutta joo, se on semmonen video. Ja sitten on näitä lumikenkävideoita on tässä muutama vielä mitä on katsottu, mutta näin ne oli. Mikä siellä on nyt niinku tavallaan liukulumikengistä sitten kenkäilystä kertovia, mitkä on niinku, jos sä heitä vaan nopeasti se, mikä lista siinä on, että missä järjestyksessä? No liukulumikengillä ei tee mitään. Pari vertailu Lumonite, toi vaeltaja. Testissä OAC 160 XCD, sitten Rottefellaan noin siteet, tai siis itse asiassa näihin suksiin itse asiassa asensin siteet. Sitten toi halpakajakki homma. Sitten on tää englanninkielinen Sliding Snowshoe video. Sitten on testissä Havu Ahama. Ja sitten on toi Trangian tappaja. Ei ollut tämä, vaan siis se yksi toinen.
Joo. mikä on vähän eri. Semmoinen voitte katsoa senkin, jos kiinnostaa semmoinen fishbone, missä on, no siinä on omanlaisensa keitin. Voi sisällä keitellä, että tavallaan on tämmöisen, jos varautuu haluaa, niin voi ottaa kotiin semmoisen säilöön ja voi sitten sisällä lämmitellä vettä. Sitten liukulumi-kenkäily osa 2, se on joku random video. Sitten on Kairacross Saimaa Backraft. Täällä on yksi video aikaisemmasta vuodesta. Sitähän ei julkaistu ollenkaan, sitä viime vuoden niin kuin Backraft ollenkaan. Ei, mehän sovittiin, ettei meistä kuvata, kun ei sitä... Tai siis kuvattiin kyllä ja siitä on pitkä video, mutta sitä ei ole julkaistu. Mutta tähän tulee pätkiä siitä. Joo. Tai tuli ehkä jo. Kyllä. Et siitä on kyllä puoli tuntia video tehty. No niin, no siinä oli nyt käytännössä katsoja kerrottu on tuommoista 1000 vähän reilusta 100 ja ettei tässä nyt mitään hirveä. Ei olla maailmankuuluja. Ei olla. Omassa, mutta ehkä omassa liukulumikeenkäilypiireissä ollaan ehkä johtava. Niin, johtava kanava. Niin, kyllä. Mutta okei, siirrytään sitten kommentteihin. Niitähän on tullut vuosien saatossa. Tässä nyt luetaan vanhojakin kommentteja, eihän niitä nyt tuu juurikaan. Että... Lähinnä mä ajattelin tässä nyt, kun sama kun höpötellään, että jos tuntuu siltä, että nämä meidän puuvaranto, mitä me tietysti aina kannetaan mukana, että mehän ei polteta luonnosta mitään puuta. Tällä hetkelläkin ollaan valtion mailla, mutta jossa risukeitit saa käyttää, niin... itse asiassa tää on kotalämmitin, tää Juuvi, mutta mä nyt käytän sitten risukeittimenä pääsääntöisesti, että en mä tällä hirveästi lämmittele mitään, mutta siis puita on aika vähän se. Ajattelin niitä makkaroita. Joo, puhun vaan mä leikkaan sitten, mutta tääkin on selitetty aika No, mutta ei sille... Ne uusia katsojia. Kyllä. Joo, katsotaan miten tää löytyy. Joo. Mutta joo, mä etin näitä kommentteja. Niin, mutta lähinnä niitä makkaroita. Joo, tehdään pieni tauko. Jees, eli kommentteja. Jos mä luen täältä ihan vaan randomisti. Eli onko nämä nyt siis videossa olevia kommentteja? Videossa olevia kommentteja. Joo. Eli tämmönen kommentti nyt eka. Itse mietin just, kannattaisiko vanhoista Telemark takamaasuksien skinit ympätä OAC-liukulumisuksiin. Joo, sitten just oltiin Loviisassa Svartholmaan skinnaamassa, yöttiin siellä ja sama matka takaisin, 8,5 kilsaa, aika makeassa vastatuulessa. Eli siis, mitä mieltä? Kannattaisiko? No se vähän riippuu maasta. Sitten eihän noi... Siis mitkä on, siis hetkinen, eihän mä nyt ainakaan itse laittaisi koko pitkää skiniä. Se on sitten sitä, mitä me tehdään tuolla Norjassa, vedetään oikeasti niin, ylämässä. Siinä voi laittaa puolikkaan skiniin, siis kapeen, niin sillä saa vähän pitoa, koska eihän toi nyt aidosti kovemmassa lumessa niin ei pidä yhtään mitään. Niin, jos on oikein paha tilanne, niin sitten... Ja jos tulee ylämäkeen, niin pidemmän matkaa, niin ei se kyllä pidä mitään. Mutta se, että laittaisi OAC vielä lisää skiniä, niin en mä tiedä. No jos haluaa oikeasti pitoa. Niin, kyllä. Kyllä mä nyt tavallaan niin allekirjoitan tuon. Joo, no sitten on, eli täällä on just tähän parivertailu Lumonite Kompas, niin... Tässä on makkaras. Joo, edelleen tyytyväinen vaeltajan toimintaan, mutta vakioakku on aivan dorka. Jos sen laittaa normaaliin Nightcore 18650 laturiin plus miinus, siinä pohjassa menee oikosulkuun. Okei, aika jännä. Voi olla, että siinä on suojapiiri, mutta en viitsi nyt kokeilla. Okei, eli mä ymmärrän sen, että vaeltajan lampuhan on halpa. Joo. Niin ei varmasti ole sellainen kallein akku, mikä siinä tulee mukana. Ei. Siinä nimittäin taitaa tulla akku mukana, joka on sinänsä ihan ihme homma, että siinä tulee sellainen akku mukana. Niin, koska miten ne tulee laivakontissa jostain, mistä ikinä tuleekaan. Mut joo, varmasti on otettu halvin akku, mikä löytyy. No. Okei, no sitten on halpa kajakki vastaan kallis Backraft. Mitäs täällä on? Eli nämä halvat vehkeet on siitä hyviä, että lajia pääsee kokeilemaan edullisesti. Jos sitten kärpänen purasee, niin hankkii kalliimman. Eli tässäkin hänellä on itsellä kalastuskäytössä muuten vaan Meloassa, Mehtäjärvillä, Hydroforce, just tää sama. Joo. Ja onhan tuo asiansa ajanut, ja jos se hajoaa, niin ei haittaa, kun sit voi hyvillä mielin sijoittaa parempaan.
No toi on vähän... No siinä on se, ymmärrän mitä varmaan ajatellaan, että Kyllä. ostat jotain romua ja sitten heität roskiin, kun että ostat kerralla. Okei, mä sanon ihan suoraan, että toi Backrafti, mikä meillä on, se on 10 kertaa kalliimpi kuin tää. Oh, Että sä ostat noita Hydroforceja 10 sillä rahalla, mutta sit sulla on roskaa 10 kertaa. on. Ja ihan mä oon samaa mieltä, että jos ei se olekaan itselle mieluisa laji, niin ei kannata ostaa sit semmoista 1,5 tonnin kumipatjaa, jos ei sitä... Ei kannata, mutta käytä. sitten tietysti kannattaa vuokraa. Joo, niitä Niin- voi vuokrata. Niin kuin asettaa lomareissun silleen, että menee semmoiseen paikkaan, missä on niin vuokrattua. Mutta toi on vähän semmoinen kinkkinen kysymys, että joskushan voi olla niin, että jos se ajattelee sitä videoa, niin eihän silloin vielä tiennyt sitä niin kuin tai sitä oikeaa laatua. Että eihän se mikään hyvä voi olla, jos se maksaa 100. Sehän niin kuin lähtökohta on se, että Joo. se ei voi olla hyvä. Ja sehän me tiedetään, että noi MSR ja muutkin, mitä niitä on markkinoilla, nehän ei siis mene puuhki. Ei, Ne on tosi vaikea saada puuhki. joo. No okei, jos sä vedät sen johonkin, Saahan se rikottua, mutta siis siinä käytössä, missä Niin. me sitä on käytetty, Kyllä. niin ei ole kyllä mennyt kertaakaan. Ei. rikki. Kivet ja muut kestää aivan hyvin. joo. Okei, sitten Juuvi puupolttimestakin on nyt kommentti täällä. Eli silloin mä yhdessä videossa puhuttiin, että pitäisikö se tuotteen suunnittelija ottaa videolle mukaan. Joo. No se nyt on jäänyt tekemättä. Se Anssin kanssa juteltiin pariinkin otteeseen eri paikoissa ja terveistä Anssille vaan. Niin joo, se ei lähtenyt lentää, kun ei me nyt niinku, no meillä ei ole kotaa. Sitten tää on niin monta kertaa esitelty tää homma, että Oho. tää niinku puupolti on risukeittimenä ja sitten se toimii niinku äärettömän hyvin niin kuin kattilassa tehtävän ruoan lämmittämiseen kautta veden keittämiseen. Ja sitten aidosti tuossa on tuttu porukoissa on Kotakin, terveiset Samille vaan, niin tää oikeesti tää niin kuin Juuvi siis lämmittää No tässäkin todella se paljon. lämmittää kyllä. Ja sitten kun siellä on toi puhalin, mikä on tässä tapauksessa siinä on niin kolme eri nopeutta, niin tää ei käytännössä savuta. Niin kun, tai se no savuttaa hyvin vähän se. Joo. No mutta ei ole nyt semmoista videoa tulos, missä olisi suunnittelija Joo, itse ei mukana. ole suunniteltu nyt. Että se, Joo. No niin, tehdään seuraava. Eli liukulumikengillä ei tee mitään. Itse asiassa siinähän on tosi paljon kommentteja kaiken kaikkiaan, kun no en muista. Mutta karvattomat eivät pidä ja sauvat pitää olla jotain muuta kuin alumiinia. Katkeavat tai taipuvat solmuun helposti. Itse siirryin Karskin lasikuitusauvoihin suksina OAC 145 ja kaatumista kannattaa välttää varsinkin kun lunta alkaa olla yli 0,5 metriä. No se Joo. oli kommentti. niin onhan sieltä siis tavallaan niin kuin jokainen meistä tietää, että jos pehmeitä lunta on paljon ja sinne pyllähtää niin, että sukset jää kelluu sinne pinnalle, niin, onhan sieltä nyt aika pottumainen tulla ylös. No on. Ja sitten jos käyttää vielä niitä siteitä, mitkä mitkä niitä kutsutaan, niitä niin sanottuja Pumppusiteitä. perussiteitä, niin eihän niitä saa jaloista irti edes. No totta. Ja sitten semmonen maininta vielä. Tiedätkö, arvaa mikä meidän katsojakunnan ikä on? No mä 65 plus. No on sitäkin, mutta siis meidän ikäistä suunnilleen 4554, sillä välillä on suurin. Okei. Ja sitten seuraava on sitten siitä eteenpäin. Ja Joo. sitten tämmöisiä nuoret ihmiset ei näitä katso ollenkaan. No ei kato. No Mutta joo, et sitäkin tarkoitan sillä, että jos kaatuu ja sitten ei ole vaikka ihan lihaksisto ihan niin kuin tikissä, niin. niin sitten se on vaikea päästä Joo, ylös. kyllä, se on totta. Sieltä niin kun, se on kyllä, toi oli aika hyvä kommentti mun mielestä, koska se on tosi paha tilanne. Siinä äkkiä niin kun pumppaa voimat irti itsestäsi. Joo. Et siitäkin oli niin kuin, mitä me oltiin mietitty videoita, niin että miten me voitaisiin salilla treenata vähän vastaavaa, miten niin kuin tässä tulee. Joo. Että just askelkyykkyä sun muuta ja tällaisia asioita niin voi kyllä tehdä. Ja sitten boksille nousua ja Joo. tämmöisiä juttuja. Rappuset on ihan hyvät. Että siinä tulee sitä liikettä. Tässähän uusille katsojille tietysti mä haluan semmoisen maininnan sanoa, että väitän, että valtaosa ihmisistä, jotka niin kuin liukulumikenkiä käyttää,
niin kuin, semmoisena niin kuin puuhastelu- tai kokeilumielessä, niin eihän kukaan nyt hiihdä tämmöisissä paikoissa, missä me hiihdetään. No ei, aina välillä, varmasti. ei tää välillä hirveän hauskaakaan, mutta on vähän semmoista niin kuin ponnistelua, missä samalla tulee sitä harjoitusta, että niiden suksien kanssa on vähän niin kuin pahemmassa paikassa. Kyllä. Sitten seuraava taas on tästä Lumonite-kompassista. Tässä on nyt sitten jollain tämmönen Armitech Wizard C2 Pro 4150 lumenea, vai mitä onkaan, 121 metriä, 21 700 kulla. Monipuolisempi hinta vain 90. Hinta-laatusuhde paljon parempi kuin Lumonitella. 10 vuoden takuu. No joo, nämä on, tietysti näitä on muitakin malleja. Joo. Varmasti hyvä laite. No sitten on Trangian tappaja, eli Fishboneista on kommentti. Ja kyllä vaikuttaa aika vaikealta vehkeältä ainakin retkellä. No joo, muistat silloin. No okei, siinä oli silloin pientä muuta häskää, mutta siis onhan siinä semmoista tietynlaista. No siinähän puuttuu. Se sytyttäminen. Eikö siitä puutunut joku osa? No silloin ekalla kerralla joo. Mutta se ei ollut sen itse asiassa laitteen vika vaan. Niin. Siitä se jo kokeiltiin. Mutta joo, olihan siinä vähän semmoista pientä virittelyä, että sen sai toimimaan, mutta. Ja pointtihan siinä oli nyt se, että ja jos mä ottaisin tänne sen mukaan, niin se ei ole ehkä semmoinen retkikeitin. Ei. Se on niin kuin sanottu, niin se on tällaiseen, jos kotona sattuu sähköt menemään ja täytyisi saada vettä lämmitettyä. Niin sitä pystyy sitten käyttämään kyllä sisällä, kun tavallinen Trangia ei vissiin sisällä ole ihan terveellinen. Josta kaasua tietysti voi käyttää. No joo, kaasua voi. No ei ehkä kaikki, mutta osa. No niin, pari vertailua. Lumonite taas. Okei, täällä on kysymys, pudottaako vaelta ja valoteho lämpenemisen takia turbomoodissa. Eli mähän mittasin siinä videolla lämpökameralla sen LEDin, siinä on P9 LED, sen lämpötilaa, vertasin siihen toiseen Lumonitea vaeltajaan, niin se oli huomattavasti kuumempi tää Lumonite. Joo, ei kun tää vaeltaja. Joo. Et sehän on tosi kuuma sitten, että se voi pahimmillaan vaikka sytyttää palamaan jotain. Joo. Mutta en mä sitten taas tutkinut, että sitä turbomoodia sen enempää. Turbomoodilla mä sitä kokeilin mielestäni. Joo, sitten taas Trangian tappaja. Kiva idea, mutta tohon hintaan ostaa mieluummin Optimus Svea-keittimen. Ymmärrän, se on kohtuu arvokas keitin, tuo Fishbone. Joo. Ja sitten. Oliko talven liukulumikenkälöt hyvää treeniä? Eli tää on se meidän. Tää on se meidän sen Lyngenin retki-video. Tervehdys. Tässä tosiaan oli liukulumikenkää. Eikö sä oot itse vastannut? Joo. Joo. Sitä me ei lueta. Joo. Tuohan sitten siihen kysymykseen, niin jos meillä on pitkä päivä. Viimeksi nyt edellisen kerralla, mitä tässä hiihdettiin, niin meni se vajaa 4 tuntia, eikö mennyt? Joo. Niin, ja se melkein hiihdettiin koko, että siinä oli yksi niin kuin seisoltaan oleva T-tauko oli siinä. Niin. Niin niin kyllähän siinä peruskunto kasvaa. Joo, ilman muuta. Ja siis sama liikehän tää on. Kun skinaamisessa. Niin, just näin. Ja sitten tää saa kyllä paljon pahempia paikkoja mentyä täällä kuin mitä Norjassa. Joo. Siis lyhyitä pätkiä, mutta eihän me Norjassa tämmöisiä ole ikinä menty. Ei. Eikä sitä jaksakaan siis. Niin, että näähän on täällä rymyt täällä metsissä, niin se on kyllä huomattavasti. Et meillähän tulee semmoinen 200-300 metriä verttiä hyvänä päivänä täällä. Joo. Menee. No niin, seuraava. Piip tuli joskus 80-luvulla reilu metrisiä leveitä. Olikohan noin 15 senttiä metsäsuksia. Hetkinen, mitä se? Metrisiä leveitä. Reilu, en ymmärrä. Ei varmaan metrisiä leveitä. Ei, mutta olisiko. No jotain, joo. Tosin niissä nyt ei karvaa ollut pohjassa. Siihen aikaan tuli myös muuta roinaa. Siis tuolta itäpuolelta rajan takaa siis tullut tällaisia suksia. Että sieltä on tullut morreista perämoottoreihin kirjaimellisesti, mutta ne metsäsuksiksi kutsut oli hetken muodissa. Okei.
Joo. No nehän on ollut, onhan me näistä puhuttu, että on ollut semmosia 2,5 metrisiä suksia, mitä jotkut hiihtelee. Niin liukulumikengille ei tee mitään, videosta voi käydä katsomassa ne jutut. Se on kyllä tosi, että liukulumikengät ei ole kävelemiseen paremmat kuin lumikengät, eikä hiihtämiseen paremmat. Metsä- ja tunturisuksiin verrattuna, mutta ihan parasta pusikossa ilman sauvoja, haulikko kädessä. Vähän kuten Swiss Army Knife. Eihän sillä mitään tee kunnolla, mutta auttavasti paljonkin. Niin on just näin, että onhan se vähän näin. Tiheään metsään ihan sopiva kampe. Itsellä oli sellaiset 5 vuotta, mutta olen silti vaihtanut ne lumikenkiin, tunturisuksiin ja 280 pitkiin järvisiin. Nyt ei ole paikkaa, johon ei olisi välinettä. Joo, on se tuolla sitten, kun mennään oikeasti pitkää matkaa, vedetään ahkiota ja muuta, niin on siinä paremmat laitteet. Sitten kun maastopiirteet ei ole tämmöiset niinku tämmöistä kukkulaa, mitä tässä nyt meidän ympäri kameraa nyt ei välity se, mutta tässä on tämmöistä 5 metriä olevia patteja ja kalliokumpareita, niin, ja sitten on välillä vähän tiheämpää puuta, niin et sä sitä niinku pitkää suksia saa tuohon sovitettua mitenkään. Plus, ettei sillä laskeminen ole hauskaa sitten. Niin. No sitten Siperiassa käyttävät noita perinteisesti suosukset on Suomessakin kesäkäytössäkin olleet historian saatossa. Itse käytän pilkille mennessä umpihangessa. Kova hanki ojan ylityksissä ja ylämäissä on toivotonta taistelua. No juu, onhan se näin. Sitten kun me jossain yritettiin näitä suomalaisia retkeilyinnovaatioita silloin, että onko niitä vai eikö niitä ole, niin no onhan niitä, mutta ei nyt ole oikeastaan mitään tullut vastaan. Semmoista, mitä olisi kukaan ehdottanut, niin semmoisia videoita ei ole nyt tullut. No, täällä on joku kirjoittanut, että hyvä aihe. Sitten kesä tulee kuitenkin jossain vaiheessa. Kaikki aiheesta Backcraft kiinnostaa varmaankin monia. No tämmöinen kommentti löytyy, mutta voidaan tehdä Backcraft-videota vähän erityylisestikin tietysti, jos niitä halutaan katsoa. Niin, no siihen. Ei me montaa Backcraft-videoa edes tehty semmoista. Ei mulla tehty niinku retkeilyä, se on vaan ollut sitten niinku. Mä oon niillä pentyn niillä purjeilla ainakin. Tai itse asiassa mä oon sen Rikun kanssa vääntänyt muutaman videon. Niin, kyllä. Oho, anteeksi. Ne on ollut vähän semmosia 3 minuutin. Ei ole varsinaisesti. Niin, ehkä se voisi, jos semmonen. Rikulle terveisiä, sä varmaan katot tämän videon. Kaikille muillekin. Mitä passaako, jos otan toisen makkaran? Ota ihmeellä. Kun nää on vikat puut sitten. Joo, mä otan kanssa. No mut hei. Hyvää duunia. Ai niin joo. No Krisselle terveisiä. Kiinnostavia aiheita. Hyvä. Joo. Hyvä Krisse. Niin ja sitten onhan se siis, niinku, vaikka näitä nyt sä pääsääntöisesti niinku teet kaiken editoinnin ja sun muut. Ja sitten tässä niinku. Niin, joo, mä siis teen kaiken musiikista lähtien. Niin onhan se nyt silleen niinku hauska kuulla, että jos on minuutin edes viihdyttänyt joku niin, asia. Ja joku saisi joku tämmöisen niin kuin itselleen semmoisen kipinän, että lähtee retkeilemään, niin sehän se on se. Tässä on muuten yksi semmoinen iso driveri on, että me tehdään niinku lähi. Niin, ei tarvii lähteä välttämättä minnekään kauas. Voi lähteä myös kauas, mutta lähelläkin on ihan metsiä, missä voi rymytä. Niin ja sitten tavallaan niinku se, että aina voi, itse on käynyt niinku ympäri maailmaa jonkun verran ja aina löytyy jotain wow-juttuja, mutta toisaalta kun tekee jostain niinku asiasta semmoisen, jos tuntuu hauskalta olla metässä, niin menee joka päivä niinku tässä lähellä. Ei maksa mitään ja Joo. No hei, täällä on kommentti. Omat suosikit, jotka ovat joka retkellä mukana. Oli sitten liikkeellä, pyörällä, suksilla, kailka tai jalaan. Kuplikan tulustikku, noussit patukat,
Varustelelekan terävä 110 puukko. No nämä oli siihen suomalaisia retkeilyinnovaatioita. Joo, toi No-Shittihän on tuommoista niinku retkipatukkaa. Niin. Tuohan näitäkin tietysti aina voi kaikkia testailla, mutta ei mitään erityisen erikoisia tuotteita, innovaatioita, mutta käsitykseni mukaan kotimaista tuotantoa ja hyvin toimivia. Puukolla ikää varmaan kohta jo lähemmäs 10 vuotta, eikä mitään ongelmia. No se on sitten ollut hyvä puukko. No, puukko on puukko, että se vaikea saada rikki, jos sillä yritetään vääriä juttuja. Mutta... Niin, ja onhan tietysti puukoissa eroa no. Puukoilla on monta eri käyttötarkoitusta ja sitten on eri teräkset ja tärkeintä on vaan pitää sitten tarkoituksenmukaista välinettä mukana. Ja... No sitten, muistatko kun silloin kysyit, että minkähän eläimen jälki tää on? Joo. No se on ilveksen jälki. Niin, kyllä. Se lukee täällä. Joo, sitähän me silloin mietittiin. Siinä ja siis se on nyt, niitä on näkynyt tässä niinku enemmänkin sitä ilveksen jälkeä. Niinku sen tunnistaa siitä aika pyöreästä semmoisesta isosta tassun jäljestä. Ja sitten itse asiassa tältä alueelta löytyy helposti niinku sudenjälki. Tässähän niinku on tuossa tai itse asiassa Etelä-Nurmijärvellä tai Klaukkalan suunnalla niin on 2 suden reviirialue. Mä voisin muuten seuraava kertoa siinä. Joo, mä otan kohta makkara. Niin Joo, mennään eteenpäin. Mennään. Eli liukulumikengät on hyvät lyhyen siirtymään, mutta siihen kun mennään kunnolla umpeen ja pitkiä siirtymiä on valinta pitkät metsäsukset. Joo, totta ilman muuta. Joo. OAC XCD GT160 on parhaat metsäsukset, mitä itse olen kokeillut. Toisena suksena nykyään hyvin vähällä käytöllä Järvisen Lapponiat. Lähes joka säähän tulee OAC valittua mieluummin. Liukulumikenkiä on paljon erilaisia. Niitä kannattaa katsella, kokeilla ja miettiä, mikä itselle toimisi. No niinhän me ollaan tehty. No joo, meillähän on nyt itse asiassa ollut 6 sukset. Joo, ja nyt mulla on itsellä niin 3 eri merkkiset ja tällekin kanavalle tulee todennäköisesti pusuista vähän lisää, jos on lunta. Joo. Yksi video on tossa, mihin niin pantiin just siteet. Mutta kerrotaan niistä sitten jollain videolla lisää. Voidaan ehkä vertailla sitten ihan niitä kaikkia keskenään. Kyllä. Työkaverilla oli kuulemma 8 metriä pitkät. Mä puhun ruokasuussa. 8 metriä. Joo, on kova. Ja sano, että on hyvät. No, tinkasimme. Aika hyvä kommentti. Mä koitan lukea tää nyt nauramatta. Nyt tulee nimittäin ihan odota, timanttista tavaraa. Mä menen kanssa niinku... Mä syön tän makkaraa eikä muuta tukea. Okei, nyt kuunnelkaa tarkkaan. Työkaverilla oli kuulemma 8 metriä Ei, että... Mietin nyt Hei. Nää kerrostalokorkussa. Joo. Okei. Nyt uusi otto. Joo. Noniin, käy. Työkaverilla oli 8 metriä pitkät. Sanoi, että on hyvät. No, tinkasimme ne 6 metriin, mutta ei me nähty niitäkään. Joo, 8 metriä pitkät. Voi olla vähän Lapin lisää, mutta siinä on kyllä pitkät. No, mutta aika vaikea kuljettaa. Tarvitsee 2 autoa. Että... Joo, tai sitten teleskooppi. On kovat. Sitten meillä on toiminut Fischerin ja Rossignolin metsätunturisukset. Leveyttä 88-100 milliä, pituutta alle 2 metriä. Okei. Niin no, mulla on tunturisukset kanssa. Joo, ei niillä kiipeillä, mutta niin. Jyrkkääkin rinnettä menee ja ihan suomupohjalla. Saa niihin toki skinitkin, juuri näin. Okei, asun Pohjois-Pohjanmaalla. Metsät ovat paljon ojitettua rämettä. Lumi painaa koivurisut ikäviksi ansoiksi. Joo, se on just näin. Jotain pitkillä suksilla
joihin pitkillä suksilla säkertyy. No se on kyllä totta, että mitä pitempi suksi, sen vaikeampi täällä on mennä. Nytkin mulla on ne pusut 172, niin ne on jo, alkaa olla vähän liian pitkät. Niin ja sitten kun se aluksi viiltoja. Joo. Joo, se oman tavallaan mieltymyksen mukaan tietysti sukset kannattaa hommata ja sen oman tekemisen kannalta, että se ei ole niinku, että meistä nyt katsottaisiin jotain mallia, mutta yritetään nyt kertoa, että minkälainen tavallaan suksi voisi, tai no mitä me nyt tehdään sillä. Niin. No, Ei, joo. ei tää mikään Nyt niinku kato, ostovalinta. lentokone. Kertoo siitä, että ollaan aika lähellä. Joo, pidetään pieni tauko. Joo. Tää on varmaan jo aika pitkä video. Pidetään loppuun näet. Ei ne ehkä. Katsotaan, jaksaako nämä kaikki lukea. Jaksaa. Eihän. Sitten ei enää tarvitse lukea mitään. Eikö tää meidän... Tämähän on meidän ensimmäinen kuua tämmönen. Niin onkin. Tai emme tiedä mikä kuua on. Ei olekaan. Ei me ole pyydetty mitään. Tai on me pyydetty kommentteja. Mutta... Kommentteja tietysti saa antaa ja tästä tietysti silleen No niin, jatkata. mieluiten niin asiallisia kommentteja. Että... No saat ihan mitä laittaa. No, ei me niistä niin olla huolissa. No ei tietenkään, mutta ei nyt tarvitse rupea trollaa. No ne että... poistetaan sitten, jos niin. on jotain ihan niinku, mitä ei vaan saa lukea. En usko koskettaa. No niin, hyvä. Eli täällä onkin pitkä kommentti. Asun Pohjois-Pohjanmaalla. Metsät ovat paljon ojitettua rämettä. Niin kuin tähän mä luinkin jo. Joo. Ja sitten no okei, tämä jatkuu, että maasto on tasaista, mutta ojien ylityksiä paljon. Vaimo osti viime vuonna karvapohjaiset liukulumikengät. Toimivat hyvin pehmeässä lumessa. Kantavalla lumella lipsuvat poikittain. Se on totta. Se on totta. Tänään hiihtelin muutaman kilometrin niillä sellaisilla kuorettuneessa pettävässä hangessa. Kovin oli raskasta. Eli kuorettunut kuori päällä. Joo, just näin. Varmaan pitäisi löytää tavalliset sukset, jotka ovat parimetriset, mutta leveät ja olaksella varustetut. Voisivat vielä menestyä risukossa, mutta kantaisivat pehmeällä ja eivät lipsuisi hankikannolla. Siinä on aina sitten tietysti se, että jos se pitää olla monikäyttösuksi, niin sitten se suksi kannattaa valita silleen, että se palvelee sitä, mitä eniten tekee. Joo. Parhaat välineet, mitä on lumessa etenemiseen tehty. Tasapainoharjoitteluun kannattaa panostaa välineestä riippumatta. Joo, tämä on vähän sitä samaa juttua, että jos on vaikea päästä kyykystä ylös, niin kuin lähtökohtaisesti, että meet kyykky, etkä pääse ylös, niin kyllä täällä tulee sitten ongelmia. On. Jos teet niin kuin me, että jos et sä pääse, ei tarvitse mitään yhden jalan kyykkyä pystyä tekemään, mutta siitä on kyllä apua. Mutta ei ole pakko. Et mehän tuossa niin ihan tekemällä tehdään myöskin sitä, että me ajetaan itsemme niin hankalaan paikkaan, mutta sitten ja sitten siellä tulee niitä kommelluksia, että kaatuu, vaikkei nyt niin tahalle ole siellä kaatumassa, mutta sitten kaatuu vaan. Ja onhan sieltä välillä aika hankala kyllä päästä ylös. No on, jos olet silleen niin kuin väärässä asennossa alamäkeen. Sitten siinä pitää tehdä ukemi. Joo. Mutta on se sellaista. Et ymmärrän kyllä, jos pelottaa lähteä kokeilemaan. No niin, joo, tää oli tää kommentti. Olisi kiva lähteä joskus teidän kanssa hiihtelemään. Ajatukset ja meininki menee aika yhteen. Tulee täällä Tampereen seudulla käytyä pääosin laskemassa käytössä OAC Car GT komppaa. Joo. No, me ei ole nyt mitään tämmöistä yhteislenkkihommaa ajateltu tässä, mutta... Niin no, ei se ole vielä ainakaan käynyt mielessä. No että, ei ole. Nyt, että täälläkin, missä me nyt ollaan, niin ei me ole ikinä nähty ketään muita. Ei. Mutta joo, ei mitään. Kiva, jos oot kattonut videoita ja näin poispäin. Okei, sitten samanlaista oli minulla samanlaisessa maisemissa. Ei tullut mitään, mutta haetaan siihen videoon, kun mä kaaduin siellä. Sitten huusin, että ei näläte mitään, näinhan piip. No siinä oli vähän näyteltyä, mutta ei nyt, kyllä mä siinä oikeasti kaaduin. Mutta joo, silloin kun on jäätä, lunta, tai siis jäätä, niin, ja sitten on leveämpi suksi, se ei mene kantille. Ei mekään. Niin ollaan me monen video puhuttu siitä, että toi on niinku pehmeän lumen väline. Ja... Joo, no okei, seuraava. Havuahma. Nätit on havun sukset, vähän eri fiilis tuommoisissa puisissa kuin muovisissa. Rupesi ihan itseäkin kiinnostamaan, on niin komeat. No se on, toi puusuksi on kyllä, niin kuin just
jollain videolla tässä katsottiin näitä OAC:n huoltohommia, niin onhan se semmoiset muovisukset. Niin, siis ämpäri muovia pohja ja sitten Se huoltaminen voi olla sen jälkeen vaikeeta, kun ne on niin rikki, että et se pystyy laittamaan niin mitään. Et puusukseen pystyy aina hioa. Joo, ja sitten sen pystyy ihan paikkaa puulla ja niin poispäin, mutta ja on ne niinku siis, mullahan on ne Havusnoun ketut ja nehän on tämmöset mun pyhäsukset, mille ei niinku missään kivikos hiidetä. Että. Joo. Sitten Lumoniteista taas. Itse ostin tuon Lumonitein V7-lampun. On ollut kyllä todella hyvä lamppu tarjouksessa. 114 €. Joo, se on hyvä. En kiellä. Sitten joku on kommentoinut, että olipas hyvä vertailu. Kiitokset. No ole hyvä. Joo. Vaeltajan lamppuja saa 5 kappaletta verrattuna hinnaltaan Lumoniteen. Myös itseä miellytti Lumona luonnollisempi valon väri vaeltajassa. Okei. Takuu on normi 12 kuukautta, kun hintaansa nähden toisessa pitääkin mielestäni olla pitempi. Hinta on vertailun lampuissa posketon tuossa Lumoniten lampussa. Itse ostaisin ehdottomasti vaeltajan lampun. En maksas tuosta otsalampusta 150 €. Oli merkki ihan mikä hyvänsä. Vaeltajan hinta Tokmannilla nyt klubikortilla 19,99. Joo, siellä on väli tosi halvalla saa niitä. Olen niitä pari ostanut. Kävin hakemassa infoin tänne kokemuksista. Itsellä huomattavasti suurempi milliamperitunti akkuja. Pitkä kommentti. Tärkein on tuo magneettilataus. No se on kätevä. Itsellä kiinalainen ja siitä meni USB-liitin helposti sököksi aika nopeasti. Vaeltaessa turbovalo, kun painaa palokytkintä viranomaisen päällä. Joo. Tulee entistä enempi valoa. Sitten yltää varmasti yli Lumoniten tehon. No, en ole varma. Mikäli siinä ei ole vastaavaa turbotoimintoa. Joo, mutta siis se on edullinen ja hintalaatuisuuden on hyvä siinä lampussa. Se on aivan totta. Nyt kannattaa keskittyä makkaran paistamiseen hetken aikaa. Joo, mä laitan sen tohon. Joo. Sitten halpa kajakkihomma taas. Okei, täällä me kysyttiin siinä videolla, että mikä ihme vaijeri siellä menee joen yli. Se on kuulemma ollut Enduro-prätkien ylittämistä varten. Lopen Enduron reitti menee siitä. Niin, okei. Joo, siellä oli jo semmoinen, mihin tiedätte, mikä tässä on. Joo. Sitten taas. Onko täällä on vaan peukku, mutta eipä ole mitään kommenttia. Hyvin sukset tottelee. Millaiset siteet suksissa on? No se on varmaan tullut nyt selväksi monta kertaa, millaiset siteet meillä on. Sulla on tellusiteet ja mulla on BC NNN. Backcountry-siteet. Niin, ja siihen tietysti liittyvät monot on sitten sen mukaisesti, että. Joo, kyllä ne helpottaa. Ja Lumoniteista taas, tai tästä vertailusta, että hyvä vertailu, hintalaatuisuuden on Tokmannissa kyllä ihan tämän perusteella parempi. Lumoniten hinnalla saa karkeasti 5 vaeltajan lamppua. No se on juuri näin. Sitten täällä on taas, että halvalla ei voi saada samoja ominaisuuksia. Jättäisin hyllyn ja säästäisin rahat tuohon kompassiin. No, sitä voi nyt jokainen sitten arvioida, että mitä ominaisuuksia sitä vaeltajasta puuttuu. Liukulomin kengillä ei tee mitään. Ja samoissa suksissa kuin sinulla on minulla tellositeet. No niin, se on hyvä. No. Pari vertailua. Hyvä video, yllättävän hyvän tuntuinen tämä vaeltaja hintansa nähden. En pidä näistä akuista, jossa pohjassa on sekä plus- että miinusnapa. Niin totta, se on vähän semmonen. Toimiihan tämä normiakuillakin paitsi lataus. Okei, liukulumikengillä ei tee mitään. Mulla XCD GT 160 sukset toimii ihan jees metsässä. Päihittää Ruotsin armimetsäsukset, jotka on ollut muutaman talven. Ok. No niistä ei ole kokemusta. No ei oo. Sitten on taas tää Lumonite-hommaan, että Tokmannin valo kylmemmän värinen. Varmaan ero tulee selvemmin näissä kahdessa lampussa siinä kestävyydessä ja veikkaan, että Tokmannin lampussa pienempi akku. Mahdollisesti. Eikös noin nyt tässä ledeissä tavallaan mene silleen, että siellä on se. Siinä on sama ledi, mutta T9. Okei. No voi olla eri valmistaja.
Mutta siis mun mielestä niissä on P9 molemmissa. Mutta varmasti se akun kapasiteetti voi olla pienempi. Joo. Tää nyt vähän meni tämmöiseksi. Se on semmonen tummempi. Laita siihen vähän Laitetaan siihen siinä. sinappia. Kaatuu. Siinäpä nämä alkoi ole. On täällä vielä jotain joo. Pikaluistoa. Hei, täällä on nyt näihin, kato, mitä me tuossa itsekin tehtiin noihin näitä luistohommia, niin pikaluistoa voi kokeilla pitokarvoihin, mutta ne voivat tukkia pitokarvat ja viedä pidon kokonaan. Siis voiko kokeilla, mutta vielä... Joo, kannattaa kokeilla. Pito lähtee, mutta ei joo, täällä on siis vinkkejä myös siihen, No. että ihan hyvä konsti on käyttää luistovoiden nauhaa, jossa vaha on riittävän kovaa. On olemassa myös jäätymisen estoaineita, mutta ne ovat melko kalliita ja estävät lumen kertymisen vain lyhyeksi aikaa. Tämä on siitä videosta, missä meillä jää semmoiset tommoset kökkäreet suksen pohjaan. Niin kyllä. Niin sit siinä voi joku kommentoida näitä. Mutta nythän me toki just kokeiltiin näitä autohoitotuotteita, niin Joo. ei nyt voi sanoa, että ei toimisi. Ei voi sanoa joo. Se on sitten niinku seuraava video. Mm. Tai sitten seuraava. En tiedä, mutta... Täällä on kommentti, että music is very good. Kiitos. Ihan itse on tehnyt. En ole edes tekoälyllä tehnyt. Mutta onko se suomeksi pitääkö sun nyt sanoa kuitenkin sitten thank you? Yeah, thank you. Liukulumikenkäilyä osa 2. Musiikki hiljemmalle häiritsee puheen kuulemasta. Joo, tässä on ollut väli semmoisia. Nythän meillä on mikrofonit, niin kuin näette. Niin. Että me on panostettu näihin välineisiin. Joo. Niin siis, kun me puhutaan siitä, että lähiluontoa ja voi lähteä varustella kuin varusteella, niin se on vähän silleen niin kuin meillä on kyllä varusteita aika paljon ja On. ihan kaikki ei tarvitse olla, mitä meillä on. Ei, ja sitten tämäkin olisi ihan hyvä keskustelu, että jos niin kuin laskee kaiken, mitä niin kuin on ostettu tähän harrastamiseen, jotta pääsee harrastamaan, niin se on aika iso summa. No siinä oli kaikki kommentit. Kiitos kaikille kommentoijille ja kyselkää ja kommentoikaa, jos huvittaa. Joo. Vastaillaan taas ehkä 4 vuoden päästä. Niitä on hauska lukea ja hyviä kommentteja tulee, hyviä vastauksia, paskoihin kommentteihin tulee ai piip. Niin se on muuten hävinnyt se yksi kommentti täältä. Se. Niin on se. En mä sitä poistanut. En mä luettu se, että ei kannata mennä metsään, jos ei saa syttymään. Niin, se on totta kyllä. Missähän se muuten on? En mä nähnyt sitä. No okei, mutta kiitos siitäkin kommentista. Joo. Se oli mun mielestä hauska. Oli. Pysykää kotona, jos ette saa märkiä puita syttymään. Kyllä. Se oli mun mielestä. Joo. Se oli tyhjentävä vastaus. Pysykää kotona. Joo. No niin, siinä oli kommentit kaikki, mitä on tullut. Tältä erää. Ja mä luulen, että tää rupeaa olemaan... Toikin sammu tossa ja makkara jäi puoleen väliin. Mutta ei mitään, niin... Me jäähdytellään keitin. Joo. Kiitetään tästä hetkestä teitä ja seuraavassa tuokiossa sitten taas uudemman kerran. Juuri näin.